Vielä 4. kerran tervetuloa teille kaikille tänne Martti Ahtisaaren koululle jouluiseen iltapäivään. Tämän iltapäivän järjestää Kuopion tukikohtaseurakunta. Aloitamme yhteisellä reippaalla jouluisella laululla Pieni liekki, jota säestävät meidän nuoret Lauri Sutisen johdolla. Lauri on meidän nuorisotyön pastori. Sitten tämän Pieni liekki -laulun jälkeen bändi esittää laulun Joulun tarina. Tämänhän on Kari Tapio joskus tehnyt tunnetuksi täällä Suomessa tämän laulun. Ja Joulun tarina -laulun jälkeen Marjaana tulee minun kanssa laulamaan Taivas sylissäni. Minun nimeni on Marjo. Sykkään pimeyteen. Pieni liekki valon antaa, toivon tuikkeen sydämeen. Pieni liekki ympärilleen, hiljaa hehkuu lämpöä. Pieni liekki meille kertoo, Jumala on lähellä. Pieni liekki viestin antaa, syttyy lapsi viaton. Pieni liekki syttyy sinne, missä Jeesus Kristus. Pieni liekki pimeydessä, nyt voi olla jokainen. Pieni liekki, joka kantaa valon luokse kaikkien. Ilta tummui, hohti hanki valkoinen. Kiireet jäivät, muistan hetken hartauden. Jälkeen iltaruokailun, vanhan perheraamatun. Äiti haki, kuuntelimme vaieten. Tahdoin kuulla joulun tarinan, kun syntyi poika neitsyt Marian. Näin Jeesus lapsen seimessään, loisti tähtitallin hämärään, ja silloin tunsin joulun saapuvan. Tahdon kuulla joulun tarinan, sen tarinoista kaikkein kauneimman. Näin paimenet ja enkelit, elin koko evankeliumin, ja harras mieli täytti kuulijan. Nyt mä yksin raamattua selailen,
Muistot vievät aikaan lapsuusjoulujen. Hetken aikaa unelmoin, tutun äänen kuulla voin. Äiti päässyt on jo luokse Jeesukseen. Tahdon kuulla joulun tarinan, kun syntyi poika neitsyt Mariaan. Nyt etsin ilman lukijaa, haikein mieli joulutunnelmaa, sen hartauden melkein tavoitan. Tahdon kuulla joulun tarinan, sen tarinoista kaikkein kauneimman. Ja kirkas kyynel vierähtää, niin kuin helmi Raamatulle jää. Ja toivon äidin joulun siunaavan. Ja toivon äidin joulun siunaavan. Tuotko lapseni nyt
katse pienokaisen Betlehemin yllä loistaa tähti ikuinen. Saako tulla laulamaan? No toki. Hyvää iltaa, hyvää iltaa, itse kullekin säädylle. Sekä isännil että emännil, jokaiselle kun talossa on. Ja me toivotam onnellista ja hyvää joulua. Ja sitä taivaallista ystävyyttä, joka meidän kaikkemme ylitse käy. Herodes, hän se ajoi hevosillaan ja ratsuillaan. Herodes, hän se ajoi hevosillaan ja ratsuillaan. Siihen asti, kuin hän tuli Murianein maalta. Siihen asti, kun hän tuli Betlehemin tykö. Kuningas Herodes olen minä. Jaha, minä tykkään, että sinä oot yksi tyranki. Tyranki vai? Kyllä. Ei, minä olen kuningas Herodes ja minä kannan minun kultaista kruunuani arvon esi-isieni jälkeen. Mutta miksi sinä olet noin musta? Oi, jos minä olen musta, olen minä kaikilta tunnettu. Oi, jos minä olen musta, olen minä hyviltä kaivattu. Yksi Herra ja kuningas Murjanien maasta. Yksi Herra ja kuningas Murjanien maasta. Vaikka sinä kuinka olet yksi kuningas ja Murjaanein maasta, niin pitää sinun langeta minun eteeni polvilleen ja rukoilla minua. En minä, vaan Vihti. Sinä! Taiko sun henkes? Katsokaa te nyt tuota Murjaneen kuningasta, kuinka se pitää rukoilemaan Herodesta ja lankeamaan hänen eteensä polvillensa. Ja lankeamaan hänen eteensä polvillensa. Ja nyt te ootte nähneet tuon Murjaneen kuninkaan, ja kuinka se pitää rukoilemaan Herodesta ja lankeamaan hänen eteensä polvillensa. Ja lankeamaan hänen eteensä polvillensa. No niin, näin sitä meni. Menkää Betlehemiin Juuttaamaan Taavetin kaupunkiin. Sieltä te löydätte vastasyntyneen poikalapsen, kapaloituna ja seimessä makaamassa, jota Herran enkelit vartioitsevat ynnä härkäin ja aasien kanssa. Piltin synnytti Betlehem, ja Betlehem, josta iloitsee koko Jerusalem, josta iloitsee koko Jerusalem. Hän pantiin seimeen makaamaan,
ja makaamaan, kuin hallitsee ilman lakkaamat, kuin hallitsee ilman lakkaamat. Aasi se seisoi härkäinen, ja härkäinen, kussa piltti oli niin pienoinen, kussa piltti oli niin pienoinen. On lapsi syntynyt meille, ja poika annettu on. Hänessä elämän löysin, Jumalan suosion. Hän on sen ylhäisen koitto, mi maailmaa valaisevi. Ja netkä hänen soittons, maan ympär kajahtavi. Hän on sen ylhäisen koitto, mi maailmaa valaisevi. Ja netkä hänen soittons, maan ympär kajahtavi. Tähti se kulkevi itäiseltä maalta, se sanomaton kirkkaus sen ulos loisti. Ja se tähti oli Jumalalta ulos lähetetty, ja he riensivät uhaamaan kultapyhää savua ja mirhavia. Ja he riensivät uhaamaan kultapyhää savua ja mirhavia. Niin se oli jo. Ja mirhamia, ja mirhamia. Ja kyllä. Vihti minun palvelijani. Jaa, minun armollinen majesteettini. Minä kuulin, että oletko sinä nähnyt niitä 3 itäisen maan viisasta miestä? Jaa, minä olen nähnyt nuo 3 itäisen maan viisasta miestä, jotka tekivät kuin viekkaat varkaat ja väärät valtiaat ja menivät kukin omaa eri reittiään takaisin omalle maalleen. Ai. Kylläpä tämä minun sydämelleni oikein käy ja todella ahdistaa. Että nämä 3 itäisen maan viisasta miestä olivat kuin viekkaat varkaat ja väärät valtiaat ja lähtivät kukin omaa reittiään omaan maahansa. Nyt minä sanon sinulle, että otappa se minun orhini ja satuloitse se orhi, jolla minä olen taistellut Turkkia ja Tattaria vastaan. Ja mene ja sodi nyt sillä orhella näitä 3 itäisen maan viisasta miestä vastaan. Ja sen jälkeen mene Betlehemiin, Juuttaan Taavetin kaupunkiin ja tapa ja virtaan heitä, kaikki 2-vuotiaat ja sitä nuoremmat poikalapset. Onko selvä? Selvähän tämä. Kun saari olen minä sodassa ja urhollinen sotamies. Ja vaikka olen varustettu joka ties, niin keisari saa vastata edestämme. Mitä olemme kukistaneet, kun siihen on meitä opetettu, että totella keisaria ja kuunnella pyhää lakia. Ja kuunnella pyhää lakia. Keisari Aleksanteri, Suomen maan suuri ruhtinas, hän poisotti orjuuden, hän poisotti Styrangin, hän kääntää kaikki viholliset maan, siis kaikki kansamme riemuikkaa, kun olette päässeet vaivoistaan. No tain tähtein, siis taivaan ovet ne avattiin, ja kunnian kuningas
sulle veisatti ja terveille luoduille lauletti ja miten se meni? Nyt minä olen käynyt juuttaamaan Daavidin kaupungissa ja tappanut ja virtaan heittänyt kaikki 2-vuotiaat ja sitä nuoremmat poikalapset. Sinä olet hienosti tehnyt, Nihti. Ja silitellyt minun kultaista kruunuani ja olet ollut rohkea kaikin tavoin. Minä haluan palkita sinut ja ojentaa sinulle verisen merkin. Tuosta sisään ja tuosta ulos. Siinä mun matkani pitää. Risti sun rintaas ja miekka mun tuppeen. Lepo. Synti suuri surkia kun särki taivaan, niin täytyy alas astua jo Herra Jumalan. Vaan rakkaudesta Jumalan teki meille tämän maan, josta onpi ilo saatu koko maailmalle. Jopa Jouluaamu kristikunnalle, josta onpi ilo saatu koko maailmalle. Vaan rakkaudesta Jumalan teki meille tämän maan, josta onpi ilo saatu koko maailmalle. Enkelit ne paimenille ilmoittivat juur, et Juutamaalla syntynyt on vapahtaja suur. Vaan rakkaudesta Jumala teki meille tämän maan, josta onpi ilo saatu koko maailmalle. Paimenet ne ilomielin läksi kulkemaan, ja taivaan joukot helen kielin alkoi laulamaan. Vanalti kiitos Jumalan, kun teki meille tämän maan, josta onpi ilo saatu koko maailmalle. Emme ole toimineet viekkaasti, kun olemme tullut teidän joulujuhlaanne laulamaan, vaan olemme köyhiä laulajapoikia ja keräisimmekin nyt Kolehdin tukikohtaseurakunnan tekemän lapsi- ja nuorisotyön hyväksi. Ei me nyt ihan niin käy. Ja pyydämme myös pattereita, tähtiä, kynttilää tähteemme. Pätkää kynttilää. Pätkää kynttilää. Kiitos olkoon, itse kullekin sälylle. Sekä isännille että emännille, jokaiselle kuin talossa on. Kiitos olkoon, teidän lahjainne edestä. Teidän lahjanne pitää tuleman julki Jumalan edessä. Ja me toivotan onnellista ja hyvää joulua. Ja sitä taivaallista ystävyyttä, joka meidän kaikkeimme ylitse käy. Otetaan tähän yhteislaulu. Kiitos, kun tulitte meitä tänne ilahduttamaan, eikö vaan? Annetaanhan vielä aplodit. Laulamme yhteislaulun Tulkoon joulu ja seurakunnan lapsia, ystäviä tulee tänne esilaulamaan.
Kiitos. Aivan ihanaa. Nyt todellakin saamme unohtaa kiireen ja melun rasittavan, niin kuin tässä laulussa sanottiin. Pääsemme nauttimaan muutamista musiikkiesityksistä. Ensimmäiseksi meille esiintyy äiti ja tytär, Sirkku tässä pianon takana ja Helmi. He esittävät laulun Tähdistä kirkkain. Tämän jälkeen Sirkku laulaa meille englannin kielellä laulun Mary Did You Know? Ja heidän jälkeensä meille tulee esiintymään Mikko ja Maini, Meteor Duo. He esittävät 2 laulua, Heinillä härkien kaukalon ja Jouluyö Pohjolassa. Sitten näiden laulujen jälkeen me kaikki pääsemme yhdessä laulamaan laulun Sydämeeni joulun teen. Ja sitten tuleekin Anne tänne Isä meidän rukouksen kanssa.
Hyvää joulua kaikille. Soitamme tässä nyt 2 kappaletta ja Heinilä-Härkien Kaukalon on tämä ensimmäinen. Olkaa hyvä. Tervetuloa nauttimaan joulumusiikista. No niin, sitten toinen joululaulu. Tämä on omaa tuotantoa. Jouluyö Pohjolassa
puolet suomeksi ja puolet englanniksi, ja englanninkielinen käännös tästä suomalaisesta laulusta on Silent Night Comes to the North. Syttyvät tuikkimaan, joulun tähteni meitä oi, taivaan kaarella vartioi. Tähti tuo taivaalla loistaa saa, sieltä valollaan muistuttaa. Niin kuin Betlehem tähteä, minulle tuo se viestiä. Kun tähden tuon lentävän näen, sen toivoisin siunaavan jouluyöntään. Ja kiireiden väistyvän pois, niin tunnelma rauhaisa Pohjolaan saapua vois. Silence is under the northern sky. Stars are rising and shining high. Those are watching and guarding me. Light reflection on Baltic Sea. Reminds me of Bethlehem. Stars are flaming and wandering them down in somewhere far away. Jesus, bring us eternal grace. When I see the stars silver bright, hope it will bless heavenly this holy night. When Christmas Eve starlights forth, so every day works fade and silent night comes to the north. Stars silver bright, hope it will bless heavenly this holy night. When every day starlights forth, so every day works fade and silent night comes to the north. Hyvää joulua! Lämmin kiitos kaikille esiintyjille Helmille ja Sirkulle sekä Mikolle ja Mainille. Nyt päästään yhdessä taas laulamaan Sydämeeni joulunteen laulua. Tämän jälkeen Anne tulee meille esittämään Isä meidän rukouksen, ja siinä selviää jotain tällaista, että miten rukouksessa ihminen voi muuttua.
ihan hyvä mikrofoni. Kuuluu. Isä meidän, joka olet taivaassa. Niin, lapseni. Hei, älä keskeytä minua, minä olen rukoilemassa. Mutta sinä kutsuit minua. Kutsuinko minä sinua? Minähän olen rukoilemassa. Minä sanoin, Isä meidän, joka olet taivaassa. Teit sen taas kerran. Mitä minä tein? Kutsuit minua. Sinä sanoit, Isä meidän, joka olet taivaassa. Tässä minä olen. Mitä sinulla on mielessäsi? En minä tarkoittanut sillä mitään. Minä vaan sanoin rukoustani tälle päivälle. Minä rukoilen joka päivä, Isä meidän. Sen jälkeen on tuntunut niin hyvälle ja aivan kuin olisin tehnyt hyvän työn. Hyvä. Jatkappa nyt rukoustasi. Pyhitetty olkoon sinun nimesi. Pysähdytäänpä tähän. Mitä sinä tarkoitat tuolla? Siis millä? Sanomalla pyhitetty olkoon sinun nimesi. En minä tiedä, mitä se tarkoittaa. Se on osa rukousta. Miten minä voisin tietää, mutta niin, mitä pyhitetty muuten tarkoittaa? Pyhitetty merkitsee kunnioitettu, ihmeellinen, kaikkivaltias, pyhä. Kiitos, nyt ymmärrän. En ollut aikaisemmin oikeastaan ajatellutkaan. Tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Tarkoitatko todellakin tuota, mitä sanot? Tietenkin. Aiotko sitten tehdä mitään sen puolesta, että tahtoni tapahtuisi maan päällä? En varmaankaan, mutta ajattelin, että olisi todella hyvä, jos sinä voisit hallita täällä maan päälläkin niin kuin hallitset taivaassa. Onko minulla valtaa sinun elämässäsi? No käyn minä melkein aina Jumalan palveluksissa ja joskus osallistun muihinkin tilaisuuksiin. En minä kysynyt sinun hyvistä harrastuksistasi. Mitä mieltä sinä olet tavastasi kertoa asioita toisista ihmisistä? Entä kiivaasta luonteestasi? Sinä joudut monesti sen kanssa vaikeuksiin. Miten sinä käytät rahojasi? Ostelet aika paljon vain itsellesi. Lisäksi käytät paljon aikaasi sellaiseen, mikä ei ole sinulle hyväksi. Lopeta jo. Minä luen rukouksenkin joka päivä, teen paljon hyviä asioita ja olen aivan yhtä hyvä kuin kaikki muutkin ihmiset. Minä ajattelin, että sinä rukoilit minun tahtoni tapahtumista elämässäsi. Jotta se tapahtuisi, on sen alettava niistä, jotka sitä pyytävät, niin kuin sinä nyt. Hyvä on. Varmaan minullakin on joitakin heikkouksia. Ymmärrän, mitä tarkoitat. Voisinko nyt jatkaa? Mielenkiinnolla odotan. Aion parantaa tapaani. En ollut aiemmin ajatellut noita huonoja juttuja. Haluan päästä niistä eroon. Haluaisin oikeasti olla vapaa. Hyvä. Nyt me pääsemme oikein vauhtiin. Nyt me voimme työskennellä paremmin yhdessä. Monet voitot ovat mahdollisia. Olen oikein ylpeä sinusta. Nyt minun kyllä pitää jatkaa tätä rukoustani. Tähän menee tällä kertaa aivan hirveän paljon aikaa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme. Vai jokapäiväinen leipäsi? Sinähän olet jo ylen syönyt. Hetkinen, minäkö ylen syönyt? Nytkään jouluna meillä ole edes 10 erilaista ruokalajia varattuna. Monella ei ole sitä yhtäkään. Minä ymmärrän. Minä kutsun varmaankin nyt naapurin jouluruualle. Minulta jäisi muutenkin tähteeksi. Miksi sinä muuten nyt puutuit minun asioihini? Koska sinä rukoilit. Sinä voit muuttua rukouksen vaikutuksesta, sitä minä toivon. Kun sinä kerran kutsuit minua, niin nyt emme jätä mitään kesken. Voisit jatkaa taas rukoustasi. En halua, minua alkaa pelottaa. Mikä sinua pelottaa? Minä tiedän, mitä sinä meinaat. Katsotaan, mitä sinä aiot sanoa. Anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Entäpä Lyyli? Minä tiesin, että sinä nostat hänet esille. Lyyli on valehdellut minusta paljon. Hän petkutti minulta rahaakin. Hän saa kyllä katua vielä. Mutta sinun rukouksesi, muistatko mitä sinä juuri sanoit? No en tietenkään tarkoittanut Lyyliä, kun rukoilin. No, sinä ainakin olet rehellinen. Mutta ei ole varmaan mukava kantaa tuollaista katkeruuden kuormaa taakkana, vai onko? No ei kyllä ole.
Mutta varmasti helpottaa, kun saan maksetuksi samalla mitalla takaisin. Minulla on jo omat suunnitelmat Lyyliä varten. Hän tulee vielä katumaan kaikkea valehtelemisensa. Kosto ei ole niin suloinen kuin sinä luulet. Ajattelepa, kuinka onneton sinä itse tässä asiassa nyt olet. Mutta minä voin muuttaa tämän kaiken. Voisitko? Kuinka se tapahtuu? Anna anteeksi Lyylille, niin kuin minä olen antanut sinulle. Mutta Herra, en minä voi antaa hänelle anteeksi. Miksi sitten itse odotat anteeksi antamusta itsellesi? Olet oikeassa. Sinä olet aina, Herra. Olen mieluummin samaa mieltä kanssasi kuin kantaisin enää kaunaa Lyylille. Hyvä on. Minä haluan antaa Lyylille anteeksi kaikki, Herra. Lyylilläkin on varmaan surkea olo, surkeampi kuin minulla. Auta sinä, Herra, Lyyliä. Hänellä on varmasti paljon asioita pielessä. Minä rukoilenkin nyt Lyylin puolesta, että hänen asiansa ratkeaisi sinun avullasi. Näytä, Herra, Lyylille oikea tapa elää sinun rakkaudessasi. Hienoa. Mille sinusta nyt tuntuu? Ihmeellistä. Lyylin asia ei vaivaa minua enää ollenkaan. En olekaan enää niin kireä ja stressaantunut. Nyt tuntuu kyllä hyvälle. Tänään varmaan nukun paremmin kuin aikoihin. Et ole vielä lopettanut rukousta. Jatka sitä vain. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Hyvä, hyvä. Juuri niin aion tehdäkin. Mutta vältä sinä jatkossa paikkoja, jotka ovat sinulle kiusaukseksi. Herra, mitä sinä sillä oikein tarkoitat? Älä mene enää paikkoihin, joista oma tuntosi varoittaa sinua. Muuta joitakin ystävyyssuhteitasi, sillä kaikki ei ole sinulle rakennukseksi. Tiedät kyllä, ketkä yrittää saada sinua mukaan vääriin asioihin. Sellainen elämä ei ole hauskaa, vaikka he niin sanovatkin. Olet nähnyt jo ja aika paljon kokenut. Ja sitten hätäapuna kääntynyt puoleeni. En oikein ymmärrä vieläkään. Kyllä sinä ymmärrät. Olet monesti järjestänyt itsesi tieten tahtoen vaikeuksiin. Sitten juosten tulet ja rukoilet, Herra, auta minut tästä sotkusta. Ja olet luvannut, ettei tämä toistu. Muistatko nuo antamasi lupaukset? Kyllä muistan, vaikka olen halunnut unohtaa nuo tilanteet. Herra, minua hävettää nyt. Anna minulle anteeksi, Herra. Haluan muuttua tässä asiassa. Herra, olen myös ajatellut, että rukoileminen on vain tapa. En arvannut, että sinä todella kuuntelet ja välität minusta. Kyllä minä välitän. Jatka nyt vain rukouksesi loppuun asti. Sillä sinun on valtakunta, voima ja kunnia iankaikkisesti. Tiedätkö, mikä tuo minulle kunniaa? Mikä todella miellyttää minua? En, mutta haluaisin tietää. Minä haluan nyt elää sinun iloksesi ja sinun kunniaksesi. En halua enää tuottaa sinulle murhetta, Herra. Nyt ymmärrän, kuinka hyvä on todella olla sinun lapsesi. Nyt sinä vastasit itse omaan kysymykseesi. Niinkö? Niin. Ihmiset, jotka todella rakastavat minua, he tuovat minulle eniten kunniaa. Niin kuin sinä nyt. Nyt kun noista sinun vanhoista synneistä on puhuttu, niitä ei enää ole. Meillä on paljon mukavaa tekemistä yhdessä. Isä, minä jään odottamaan kaikkea sitä kiinnostuneena. Niin minäkin, lapseni. Aamen. Nyt toivotamme tervetulleeksi seurakuntamme pastori Mikko Jokisaaren. Hän tulee pitämään pienen puheen tähän ja joulurukouksen myös. Ja Mikon puheen jälkeen laulamme yhteislaulun Joulupuu on rakennettu. Ja kuulin, että tänne olisi yllätysvieraskin tulossa. Hyvää jouluaikaa ja joulun odotusta teille kaikille. Ihana nähdä teitä kaikkia täällä. Mä luin joskus olen maininnutkin siitä erästä pienestä tutkimuksesta, jossa tutkittiin asioita, mitkä
ihmisistä yleisesti on kaikkein mukavin kuulla. 3 semmoista lyhyttä lausetta, jotka ovat ihmisille kaikkein merkityksellisimpiä. Ensimmäinen sellainen lause, joka tuossa tutkimuksessa tuli ilmi, niin oli se, että yleensä kaikki ihmiset haluavat kuulla tämän lauseen. Se on tärkein lause kuulla. Ja se kuuluu näin. Minä rakastan sinua. Toinen lause, joka oli lähes yhtä tärkeä ihmisten kuulla ja jota ihmiset haluavat kuulla toisiltani, on anna anteeksi. Tiedättekö, mikä oli kolmanneksi suosituin lause? Mikä on lause, jonka ihmiset haluaa kuulla 2 näiden lyhyen lauseen jälkeen seuraavaksi? Se on tällainen lause, että ruoka on valmista. Näin 3 lauseeseen kiteytyy myös joulun sanoma hyvin tiiviisti. Raamatussa meillä ehkä kaikkein tutuin lause ja eniten toistettu lause, ja sitä sanotaan myös pienoisevankeliumiksi. Se löytyy Johanneksen evankeliumin 3. luvusta jakeesta 16. Ja varmaan moni teistä muistaa tämän lauseen ihan ulkoakin. Mä toivoisin, että me voitaisiin yhteen ääneen sanoa tämä lause tässä vaikka yhdessä. Jos muistat sen, jos et muista, niin tapaile näitä sanoja. Aloitetaan yhdessä nyt. Sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainoan poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Tähän lauseeseen muuten sisältyy kaikki nuo 3 asiaa. Siinä sanotaan, että ensimmäinen asia, mitä siinä sanotaan, että niin paljon Jumala rakasti maailmaa. Eli minä rakastan sinua. Se kuuluu tähän jouluun ehdottomasti. Ja se on todella tärkeä asia. Koko joulun ydin on siinä, että minä, Jumala, rakastan sinua. Niin kuin me kuultiin tuossa Isä meidän rukousnäytelmässäkin, jonka Anne ja Rane hienosti veti, niin siinä oli tämä sama asia. Eli minä rakastan sinua. Ja Jumala on halunnut näyttää meille, tahtonut näyttää Jeesuksessa, että hän rakastaa sinua ja minua. Hän on näyttänyt sen niin totaalisesti, että hän Jumalana syntyi pieneksi lapseksi ja eli täällä. Ja koko hänen elämänsä suurin tarkoitus oli kuolla meidän kaikkien ihmisten pahojen tekojen tähden. Eli siinä on se lause, että minä rakastan sinua. Tuohon lauseeseen sisältyy myös se, että anna anteeksi. Se, mitä me halutaan kuulla. Jumala sanoi tuossa lauseessa meille ja sinulle ja minulle sanoi, että sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainoan poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi. Siinä on se anteeksi anto. Sinä etkä minä ei hukuta, jos me uskotaan tähän joulun ydinsanomaan. Eli Jumala on Jeesuksessa, Kristuksessa, jouluherrassa antanut meille kaikille anteeksi. Kaikki, mitä me ollaan tehty pieleen tai tehty väärin omassa elämässä, itseä, lähimmäistä tai Jumalaa vastaan. Kaiken tämän Jumala haluaa antaa anteeksi. Ja tuohon pienoisevankeliumiin sisältyy tämä asia, anna anteeksi. Tiedättekö, mikä on hienoa, että tuohon samaan pieneen lauseeseen ja jakeeseen Johannes 3.16 sisältyy myös se, että ruoka on valmista. Uskotko sen? Ei siinä mitään ruuasta puhuttu. Mutta se hetki, kun käyt ruokapöytään, ja se pitäisi olla tänäkin päivänä, esimerkiksi joulupöytä tai ruokapöytä, mikä tahansa, oli siinä sitten näkkileipää ja piimää tai makkaraa ja ranskalaisia tai pizzaa ja pepsimaksia. Mitä tahansa siinä oli, niin ruokailun tärkeys on siinä, että ruokailussa jaetaan yhteyttä keskenään. Jos sä syöt jonkun kanssa, niin silloin sä jaat omaa elämääsi. Ja tuossa koko lauseessa, tuossa lyhyessä Raamatun lauseessa sanotaan näin, että Jumala haluaa olla meidän kanssa. Siinä sanotaan, että sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainoan poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan hän saisi iankaikkisen elämän. Siinä hän saisi iankaikkisen elämän. Siinä on se yhteys. Eli Jumala rakasti sinua niin paljon, että hän halusi antaa anteeksi sinulle, että hän saisi viettää koko ikuisuuden sinun kanssa ruokapöydän ääressä. Eikö tässä ole aika mahtava joulun sanoma meille kaikille? Mä toivon, että näkisit siinä
kaikkein tärkeimmissä asioissa, mitä sinäkin haluat kuulla ihmisenä ja mitä minäkin haluan kuulla. Mä haluan kuulla sen, että rakastan sinua. Mä haluan kuulla sen sanan, anna anteeksi. Ja mä haluan kuulla sen sanan, että ruoka on valmista. Ainakin silloin tällöin. Elikkä mä haluan kuulla nämä samat asiat. Ja nämä Jumala sanoo meille kaikki samat lyhyessä, pienessä lauseessa. Ja sanotaan se vielä tässä yhdessä loppuun ennen kuin käydään rukoilemaan ja ruokapöytään rukouksen kautta. Sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainoan poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Sä voit laittaa oman nimesi siihen sinä kohdalle ja se tarkoittaa juuri sinua. Minun kohdalla se tarkoittaa juuri minua, Mikkoa. Nyt rukoillaan ja ollaan hetki Jumalan kanssa yhteydessä. Kiitos Isä siitä, että me saamme tässä hetkessä olla sinun edessäsi. Sinä näet jokaisen meistä ja tunnet jokaisen meistä. Me kiitämme siitä, että me jouluna saamme katsella sinun suuruttasi ja ihmettäsi, jonka olet tehnyt Jeesus Kristus sinun nimessäsi ja sinun kauttasi. Sinun syntymässä ja elämässä ja kuolemassa ja ylösnousemuksessa. Nämä kaikki asiat, jotka sisältyy tuohon pienoisevankeliumiin. Kiitos siitä, että me saamme siunata toinen toisiamme tänä jouluna. Ja Herra, saadaan katsoa, että sinulla on hyvä tahto. Ja sinulla on hyvät ajatukset jokaista täälläkin olevaa kohtaa. Ja sinä haluat sanoa meille, että minä rakastan sinua. Ja sinä haluat sanoa, että minä annan anteeksi sinulle Jeesuksessa. Ja sinä haluat sanoa meille, että ruoka on valmis. Tule minun kanssani ja vietä ruokapöytieni ääressä ikuisuus. Siihen sä olet kutsunut meitä jokaista tänäkin jouluna ja tänä päivänä. Ja joka päivä uudestaan ja uudestaan sinä haluat meitä kutsua. Kiitos siitä, että me saadaan yhdessä näin rukoilla ja kiittää sinua tästä joulusta ja sinun hyvyydestäsi. Jeesuksen pyhässä nimessä ja Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen me rukoillaan näin. Sanotaanko yhdessä? Aamen. Yhteislaulu, joulupuu on rakennettu. Yllätys. Joulupukki tuli tänne. Voi että. Pitää varmaan kysyä pukilta muutamia kysymyksiä. Mitäs joulupukki sinulle nyt kuuluu? Oikein hyvä. Kiirettä riittää sillä korvatunturilla Huorin ja Tonttujen kanssa. Joulu on tulossa ja hyvää joulua kaikille jo näin etukäteen. Kiitos. Oikein mukava, kun pääsit täällä meillä käymään. Nyt kun meillä on tässä ollut tätä jouluista ohjelmaa ja muuta, niin kiinnostaisi kuulla, joulupukki, sinulta, että mikä sinusta on joulussa tärkeintä? No sanon ensin, että on se hienoa, että jaetaan lahjoja ja on joulupukki ja hyvää ruokaa ja semmoista, mutta pukin mielessä tärkein on kuitenkin se joulun sanoma, että vietetään vapahtajan syntymään juhlaa ja saadaan olla henkilökohtaisessa uskossa Jeesuksessa.
Se on pukista tärkeintä, joo. Kiitos. Minä näen, että sinulla on aika iso kori mukana. Meinasitko sinä syödä nuo karkit vai minkä takia ne on sinulla? Pukilla on jo tätä mahaa, että jos annetaan välillä toisillekin. No niin. Ole hyvä vaan ja voit käydä tuohon jakamaan karkkeja ja voitaisiin laulaa vielä tässä lopuksi yhteislaulu Maa on niin kaunis. Ja Pukki lupasi tuossa minulle, hän nimittäin kertoi, että on tänne tulossa, niin että jos on täällä lapsia, jotka haluaa käydä tervehtimässä, niin voi käydä tervehtimässä. Ja jos on vaikka joku kirje Pukille, niin senkin voi nyt sitten antaa hänelle samalla tuossa, kun hän jakaa niitä karkkia. Ja joululehtiäkin olisi tuossa Pukilla jaettavana. Mutta lauletaan Maa on niin kaunis. Käykääs ottamassa sieltä namia. Kiitos, että tulitte tänne juhlaan. Meillä ei olisi tätä juhlaa ollut ilman teitä. Ja haluamme toivottaa teille oikein hyvää joulua ja siunattua uutta vuotta 2017 koko Tukikohta seurakunnan puolesta. Mikolla on vielä jokin sana. Ihan samoja sanoja halusin tässä sanoa, että ihan todella tervetullut olet Tukikohdan tilaisuuksiin ja Tukikohta seurakunnan tilaisuuksiin. Meillä on tällä hetkellä toimitilat tuolla Pyörökaari 18 Petosella. Ja jos tänäkin päivänä haluat, että sinun kanssasi rukoillaan jonkun asian kanssa, niin siihenkin on mahdollisuus. Me ei koskaan haluta laittaa ketään pois, että Jumala ei voisi koskettaa jollain tavalla sinua ja sinun elämääsi siinä tilanteessa, mikä sinulla on. Mutta mä haluan toivottaa myös oman rakkaan seurakuntani ja koko perheeni puolesta oikein lämmintä ja siunattua jouluaikaa teille kaikille. Ja 25.11. on sitten siellä Pyörönkaarella joulun päivän Jumalan palvelus ja 23. päivä perjantaina kello 11 on semmoinen diakoniatyön puurojuhla. Mutta näihin tilaisuuksiin lähemmin, jotka on nyt seuraavaksi lähellä tässä tulossa, niin tervetullut. Ja torstai-iltana on myös rukousilta kello 18.30. Nettisivut löytyy myös tukikohta.info.
sieltä voi katsella lisää tapahtumista. Tuolla on edelleen nuo pöydät, missä on noita joulutervehdyksiä ja muita jouluisia tavaroita, jos haluaa ostaa. Ja siellä on myös niitä jouluarpoja, joiden tuotto menee puoliksi Unkarin romanien hyväksi ja puoliksi Kuopion tukikohtaseurakunnan diakoniatyöhön. Kiitos. Kiitetään vielä meidän mainiota juontajaa tässä. Kiitos, että kokosit tätä juhlaa kaikkien muiden esiintyjien kanssa. Ihan mahtava juhla. Kiitos. Nauttikaa joulusta ja rakastetaan toinen toisia ja ennen kaikkea rakastetaan Jeesusta. Lämpimästä joulujuhlaa. No niin, kiitos. Eikä sitä Make my wish come true. For Christmas Haluatko sä sen lehen, missä lapsille semmosia joululehtiä? Marjalla on joululehtiä. Onko teillä jo tämmöisiä? Tuli se kuohu, niin homma pyörii.